Poltan tupakkaa sälekaihtimien edessä. Katulampujen valo heijastuu kasvoilleni kaihtimien lävitse. Puhelimen ei ole sonut viikkokausiin ja edellistä keikasta on kulunut jo liian kauan. Hitto vieköön, täytyykö tässä alkaa miettimään paluuta poliisivoimiin? Pyh! Katujen mittaaminen ja humalaisten sakottaminen, se ei ole minua varten. Ajatukset keskeyttää ovelta kuuluva koputus. Säpsähdän hereille ja käännän katseeni ovelle. Oven lasin läpi näkyy naisen siluetti. Syöksyn pöytäni taakse ja tumppaan kiireesti savukkeeni. Pöydällä päivän sanomalehti, jonka otsikkona miljonääri Sebastian Sundholm kuollut. Otan olemukseeni tunnetun ryhdikkyyteni ja sanon kuuluvaan ääneen. Sisään! Ovi aukeaa ja naisen siluetti paljastuu kaikessa muodokkuudessaan nähtäväkseni. Mietin lähes ääneen, mikä jumalainen vartalo. Nousen pöytäni takaa ja pyydän Kaunotarta astumaan peremmälle, samalla tarjoten daamille tuolin omaa paikkaani vastapäätä. Kaunotar istuu alas ja siirryn omaan tuoliini. Hetken hiljaisuuden yhteydessä vaihdamme katseita, jotka jännitteellään voisivat sulattaa minkä tahansa jäävuoren. Kuinka voin auttaa neiti? Sundholm, Maria Sundholm. Samalla katseeni kääntyy päivän sanomalehden otsikkoon, josta nimi Sundholm kuulosti pahaenteisen tutulta. Ette kai vaan, samalla osoitan päivän lehteä kädelläni. Maria vastaa. Kyllä, Sebastian Sundholm on, tai oli, isäni. Samalla hänen äänessään on selvästi kuultavissa järkytys ja epäusko. Huomatessani Kaunottaren selvästi järkyttyneen, käännän katseeni alas kohti massiivipuisen työpöytäni ylintä vetolaatikkoa. Jämäkällä otteella vedän laatikon auki ja sieltä paljastuu viskipullo sekä 2 lasia. Kyseessä on erittäin laadukas irlantilainen viski, jonka sain lahjaksi pelastettuani Irlannin suurlähettinään hengen, mutta se on toinen tarina. Kaadan jumalten nektariini ja laseihin ja ojennan toisen laseista Kaunottarelle, samalla avaten savukerrasian kannen. Kaivan rasiasta savukkeen ja sytytän sen. Ojennan myös viehättävälle vieraalleni savukkeen ja daami asettaakin sen täyteläisten huultensa väliin. Kirkkaanpunainen huulipuna tahraa savukkeen filtteriosan jo ennen kuin ennätän sytyttää sen. Hetken hiljaisuutta ja savukkeiden polttoa seuraa hieman ihmettelevä kysymykseni. En nyt halua loukata teitä, mutta kai tiedätte, että olen yksityisetsivä enkä pappi. Lehden mukaan herra Sundholm kuoli sydänkohtaukseen. Sen perusteella kaipaisitte enemmän hautaustoimistoa kuin yksityisetsivää. Samalla imen savukkeesta tuhdit, henkoset ja puhallan savun pois. Kaunotar vastaa surullisella äänellään. Tiedän varsin hyvin teidän olevan yksityisetsivä, alan paras. Juuri siksi tulin luoksenne. Vastaan daamin johdattelevaan vastaukseen jämäkästi. Lehdessä lukee, että kuolinsyy oli sydänkohtaus. Tapaus on päivänselvä. Mihin minua tarvitsette? Kaunotar korottaa ääntään. Ettekö ymmärrä? Isäni on murhattu. Ja järkyttyy silmin nähden omasta kiihtymyksestä. Oi anteeksi. Hän toteaa. Ei ollut tarkoitus korottaa ääntä. Vai murhattu? Totean ja otan reilun kokoisen huikan pöydällä olevasta viskilasista, samalla polttaen savuketta. Laukaisen jännittyneen tilanteen toteamalla. Kai ymmärrätte neiti hyvä, mitä juuri sanoitte. Murha on vakava asia. Ja sitä paitsi, vaikka näin olisikin, niin lehden mukaan te olette jäämässä perinnöttömäksi. Kai myös ymmärrätte, että palveluni eivät ole halpoja. Kaunotar painaa katseensa alas kohti sylissään lepäävää käsilaukkuaan. Hän avaa käsilaukkunsa naisellisilla käsillään. Huomioni kiinnittyy erityisesti daamin punaisiin kynsiin sekä käsiin, jotka eivät selvästikään ole nähneet fyysistä työtä. Hennoilla käsillään hän kaivaa laukusta silkkiseen huiviin käärityyn esineen ja ojentaa sen minulle. Tumppaan savukkeeni ja vastaanotan Kaunottaren tarjoaman mysteerisen lahjan. Rautan silkkihuivin kulmaa varovasti ja samalla sisältä alkaa hiljalleen paljastua vihertävä esine. Jatkan prosessia välillä kääntäen katseeni syvälle daamin silmiin. Kun esine on kokonaan kirjoituspöydän lampusta paistavan valon loistossa, totean yllättyneenä, smaragdi. Pidän kädessäni pesäpallon kokoista vihreää smaragdia lähes epäuskoisena. Moisia olen aikaisemmin nähnyt vain ollessani Intiassa, suurruhtinas Kumarin palatsissa. Tietäen käsissäni olevan smaragdin arvon totean, no, tämä ainakin ratkaisee palkkiotani koskevan ongelman. Mutta en edelleenkään ymmärrä miten tai kenen toimesta isäsi olisi murhattu, kun lehti tiedottaa asian olevan selvä. Pyh! Lehti kirjoittaa juuri sitä, mitä sen omistajat haluavat siellä lukevan. Toteaa Maria selvästi närkästyneenä. Mitä tarkoitatte? Maria vastaa kysymykseen kysymyksellä. Kai tiedätte, kenen suku tuo roskalehden omistaa. Tietään varsin hyvin, että tiedän vastauksen kysymykseen. Totta kai tiedän.
Vastaan hieman ärtyneenä siitä, että joku kehtaa epäillä laajaa yleistietoani. Kysymyksen esittäjän ulkoinen olemus ja tähtitaivaan kirkkaana loistavat silmät saavat minut kuitenkin rauhoittumaan. Lehden omistaa Fagerlundin suku, ja satun myös tietämään sen, että isänne avioitui vuosi sitten suvun vanhimman perijättären kanssa. Daami toteaa: Eikö teidän mielestänne asiassa ole mitään outoa, että isäni avioitui ja laatii samalla uuden perinnön, jossa hän jättää ainoan tyttärensä perinnöttömäksi? Ja kuolee vielä samana vuonna, totean kiinnostuneena samalla polttaen savukettani. Ehkäpä tässä saattaakin olla jotain taustalla. Hyvä on, alan tutkimaan asiaa. Samalla molempien katseet kiinnittyvät pöydällä lojuvaan mittaamattoman arvokkaaseen jalokiveen. Tuo on teidän, kun saatte isäni murhaajan selville, toteaa Maria. Tuijottaessani smaragdia en voinut olla vertaamatta upean esineen kimallusta Marian silmissä olevaan loistoon. Totean, tässä huoneessa on ainoastaan yksi jalokivi, ja käännän katseeni syvälle kaunottaren silmiin. Hetken aikaa huoneessa vallitsee ilmapiiri, jota voisi veitsellä leikata, kun katseemme hakevat salaista hyväksyntää molempien vahvasti kokemille tunteille. Yksi kysymys vielä, neiti hyvä, Maria nyökkää. Mistä olette moisen jalokiven saaneet ja miksi annatte sen minulle palkkioksi työstäni? Kyseessä on huomattavan arvokas esine. Sain sen isältäni viikkoa ennen hänen kuolemaansa. Tuo kivi ei ole tuonut minulle mitään muuta kuin murheita. Pitäkää hyvänänne, kunhan saatte syylliset selville. Katson kädessäni pitämää vihreää smaragdia ja hetken sitä tuijotettuani käännän katseeni takaisin Marian silmiin kuin sanattomana allekirjoituksena työsopimukselle. Kävelen pitkin kaupungin tummia katuja. Kadun kulmassa lehtiä myyvä pikkupoika huutaa: Ekstra, erikoisnumero! Panssarit vyöryvät Pariisiin! Erikoisnumero! Nappaan lehden pojan kädestä ja vipaan hänelle 50 penniä. Totean: pidä vaihtorahat, poju. Levitän lehden etusivun auki. Hitto vieköön, eikö tuo kirottu sota voi koskaan päättyä? Huomioni kiinnittää artikkeli pienellä präntillä lehden oikeassa alakulmassa. Miljonääri Sundholm haudataan sunnuntaina. Uuden testamentin mukaan tytär jää perinnöttömäksi. Edelleen mieltäni askarruttaa ukon äkillinen päätös jättää Maria ilman perintöä. Sytytän savukkeen katuvalojen loisteessa. Sade oli juuri lakannut ja ilta alkoi kääntyä yön puolelle. Oli kulunut jo muutama päivä siitä, kun luonani oli käynyt tuo mysteerinen kaunotar. Tähän mennessä olin vetänyt pari vesiperää ja jahdannut yhtä olematonta vihjettä. Täytyy ottaa kovemmat keinot käyttöön ja tiedän tasan tarkkaan, kenen luokse pitää mennä. 11 kadun sivukujalla toimipaikkaansa pitää tuttu hahmo, Jaakko Ylitalo. Tuttavammin Yksisilmä Jaska. Niin kauan kuin muistan, on Jaska kiillottanut kenkiä tällä paikalla, eikä tämäkään ilta tehnyt poikkeusta. Syy miksi häntä kutsutaan Yksisilmä Jaskaksi on pitkä tarina, ja sanotaan näin, että siihen liittyy vihainen ex-vaimo ja haarukka. Kävelen Jaskan tuoliin heti edellisen asiakkaan poistuttua. Avaan päivän lehden eteeni, jotta uteliaat katseet eivät näe meidän keskustelevan. Jaskan huomio kiinnittyy vain kenkiini. Hänelle eivät asiakkaat juurikaan juttele, keskenään toki juttelevat. Ja Jaskalla on tarkat korvat. Asetan oikean etu- ja keskisormeni väliin dollarin setelin ja ujutan sen vaivihkaa edessä olevan sanomalehden alta kohti Jaskan näkökenttää. Vimmattu kenkien harjaaminen keskeytyy hetkeksi ja seteli katoaa sormieni välistä salaman nopeasti. Harjaaminen jatkuu ja Jaska toteaa käheällä äänellään: Oletan, että lehden takana olet sinä, Tapio. Ei kenelläkään muulla ole näin likaisia mokkasiineja. Hän toteaa pieni naurun väreä äänessään. Kurkkaan hieman lehden takaa ja katseemme kohtaavat. Oikeassa olet, vanha kamu. Samalla kiillotus jatkuu. Vilkuilen hetken ympärilleni ja päätän laskea sanomalehden syliini. Edelliset asiakkaat poistuivat jo kulman taakse eikä muita nuuskijoita näy. Sytytän savukkeen ja kysyn Jaskalta: mitäs lauluja pikkulinnut tänään laulavat? Kuulen paljonkin laulua, mutta juuri tänään en muista yhtään ulkoa, toteaa Jaska samalla vihellellen ja kiilloittain. Sujautan uuden dollarin hänen silmiensä eteen ja myös se katoaa sormistani. Ehkä saatan muistaa jotakin, jos oikein kovasti yritän. Anna joku aihe, mistä laulu voisi kertoa. Miten olisi miljonäärin murha ja surullinen tytär? Murha! Olen kuullut puhuttavan vain sydänkohtauksesta. Sama tanssi dollarien kanssa jatkuu ja totean: entäs nyt? Kyllä vain, Tapio. Tiedät tasan tarkkaan, mikä saa äänihuuleni vetreytymään.
Kaduilla puhutaan, että asiassa olisi jotakin hämärää. En tarkalleen tiedä mitä. Ehkäpä tämä virkistää muistiasi. Jälleen uusi dollari vaihtaa omistajaa. Kuulehan nyt, Tapio. Kaikkiin soppiin minäkään en lusikkaani työnnä. Tässä tapauksessa on isommat pelaajat kyseessä ja mitä vähemmän tiedän, sen parempi minulle. Huomaan Jaskan selvästi pelokkaan ilmeen ja totean. Hyvä huomata, että pitäydyt nykyään vain sopissa. Eikös lääkärikin sanonut niiden olevan turvallisempia näöllesi? Jaska hymähtää. Olen tosissani tällä kertaa, Tapio. Tähän asiaan en aio sekaantua. Ainoa mitä voin sanoa on, että kannattaa tutkia asiaa eniten hyötyvän osapuolen kotipesästä. Osoittaen samalla sylissä lepäävään sanomalehteäni. Valmista tuli. Se tekisi $2. Ojennan Jaskalle rahat ja poistun samaa reittiä mitä tulinkin. Toden totta. Uuden perinnön mukaan Sundholmin omaisuus siirtyy Fagerlundien hallintaan. Taidanpa käydä jututtamassa lehden omistajaa. Yömyssyjen jälkeen päätin koettaa onneani Fagerlundin lehden päätoimistolla. Kaupungin kadut olivat jo hiljenneet, mutta lehtitalon toimituksen aulassa näkyi vielä palavan valot. Sytytin savukkeen ja kävelin kohti suuren toimistorakennuksen pyöröovia. Aulassa kuului vimmattu kirjoituskoneen naputus, mutta ketään ei näkynyt missään. Kävellessäni lähemmäs huomioni kiinnitti aulan tiskin takana kirjoituskonetta naputtava vaalea verikkö. Daami näyttää jotenkin hyvin tutulta. Aivan! Nyt muistankin nähneeni hänet teatterikorttelin revy-näytelmässä. 3. tanssia vasemmalta. Noita kasvoja ei äkkiä unohda. Anteeksi, neiti. Niin? Tulin tapaamaan herra Fagerlundia. Hän kuulemma tekee pitkiä päiviä. Kyllä vain, mutta herra Fagerlund on nimenomaan ohjeistanut, että ei halua vieraita kello 10 jälkeen. Ettekö voisi tehdä poikkeusta? Valitan. Mitä muuten noin kaunis neiti tekee kirjoituskoneen takana? Tehän kuuluisitte parrasvaloihin. Huomasin kaunottaren hieman häkeltyneen siitä, että joku tunnisti hänet teatterimaailmasta. Tämä on vain päivätyöni. Haaveeni ovat jossain aivan muualla. Aivan! Arvelinkin, että tunnistin teidät jostain. Shown nimi oli Ketunhäntä kainalossa. Olitte 3. tanssia vasemmalta. Tehän olitte shown kirkkain tähti. Oi, olette liian ystävällinen, mutta en silti voi päästää teitä herra Fagerlundin luo. Hän on erittäin tarkka säännöistään. Daamin ohitse pääseminen vaatii luovuutta. Kirjoituskoneen vasemmalla puolella näkyy olevan korjauslakkapullo. Puhelimen vieressä. Katsotaan, toimiiko vanha kikka. Anteeksi vielä sen verran, neiti hyvä. Saan lainata puhelintanne. Olkaa hyvä. Kurotin tiskin taakse ottamaan puhelinta pöydältä molemmin käsin, samalla sujauttaen korjauslakkapullon vasemman käteni kämmenen ja peukalon väliin, neidin huomaamatta. Nostin puhelimen luurin ja veivasin keskuksen numeron. Keskus! Yhdistäkää yksityisetsivä Tapio Salovaaran toimistolle. Tiesin varsin hyvin, että toisessa päässä ei ole ketään nostamassa luuria. Kyse ei ollutkaan puhelusta, vaan harhautuksesta. Arvelin neidin kohottavan katsettaan kuullessaan sanan yksityisetsivä, ja arvaukseni osui tälläkin kertaa oikeaan. Katseemme kohdatessa iskin kaunottarelle silmää ja temppu saikin aikaan toivotun reaktion. Kirjoituskoneen naputuksen loppuminen oli merkki kirjoitusvirheestä. Mutta missä lakkapullo? Neiti etsi pulloa pöydältä tovin ja päätyikin toivomaani ratkaisuun. Lisää löytyy takahuoneesta. Daami nousi penkistä ja siirtyi takanaan olevasta ovesta takahuoneeseen etsimään uutta korjauslakkapulloa. Nyt tilaisuuteni koitti. Asetin puhelimen takaisin pöydälle ja ampaisin kohti aulan takanurkkaa, josta portaat veisivät minut ylimpään kerrokseen. Päästyäni rappuset ylös 9. kerrokseen, kävelin kohti ainoata toimistoa, jossa vielä paloi valot. Tuon on pakko olla Fagerlundin toimisto. Hiivin lähemmäs kohti ovea ja saatoin kuulla Fagerlundin puhuvan puhelimessa. Hän puhuu ulkomaan kieltä. En saanut täysin selkoa, mitä hän sanoi ennen kuin hän kerkesi lopettamaan intensiivisen puhelunsa. Astuin raollaan olevasta ovesta sisään samalla koputtaen oveen. Vastaanotto ei olisi voinut olla tyrmäävämpi. Kuka helvetti te olette? Ja mitä te teette täällä tähän aikaan? Minä olen nimenomaan kieltänyt ketään tulemasta tänne myöhään. No, kakistakaa ulos! Ukko ei todellakaan halunnut myöhäisiä vieraita. Olen yksityisetsivä Tapio Salovaara. Tutkin Sebastian Sundholmin kuolemaa ja langat johtivat reittini luoksenne. Kuinka kehtaatte tulla tänne esittämään kysymyksiä? Arvatenkin Sundholmin ärsyttävän tyttären lähettämänä.
Minulla ei ole aikaa teille. Voitte poistua samaa reittiä kuin tulitte. Saanen edes... Ettekö ymmärrä puhetta? Ukko raivostui silmin nähden ja veti pöytälaatikosta revolverin. Painukaahan ulos niin kuin olisi jo, tai saatte maistaa vähän lyijyä. Otin muutaman askeleen pakkia ja livahdin ovenraosta pois kohti käytävää. Juoksin rappuset alas, koska en todellakaan aikonut jäädä keskustelemaan revolverin kanssa. Sykkeeni rauhoittui kävellessäni kohti alinta kerrosta, jossa vaalea verikkö jatkoi töitään. Kirjoituskone vaimeni, kun kävelin aulaan. Neiti totesi, Itte kai vaan. osoittaen portaikkoa. Nyökkäsin daamille, samalla iskien silmää ja hymyillen. Taskussani olevan korjauslakan jätin tiskille ja totesin, tämä taitaa olla teidän. Jatkoin matkaani ulos pyöröovista ja nappasin kadun kulmasta ensimmäisen taksin. Saavuin toimistolleni jälleen iltamyöhään. Istahdin alas tuoliini ja sytytin savukkeen. Eilisen tapahtumat pyörivät edelleen mielessäni. Fagerlund salaa jotain ja on päivänselvästi Sundholmin murhan takana. Asiassa ei ole enää epäilystä. Mutta millä ihmeellä saan hänet nalkkiin? Ehkä lasillinen viskiä saa aivosoluni juoksemaan vilkkaammin. Avaan pöytälaatikkoni ylimmän vetolaatikon ja kaadan tuhdin kokoisen paukun lasiin. Kun laitan pulloa takaisin laatikkoon, huomioni kiinnittyy laatikossa olevaan silkkihuivilla käärittyyn smaragdiin. Kaivan smaragdin esiin ja otan huikan lasistani. Pyörittelen jalokiveä käsissäni samalla kun viskin lämmittävä vaikutus tuntuu kehossani. Yhtäkkiä puhelin soi. Tapio Salovaara. Täällä neiti Sundholm. Iltaa neiti. Kuinka voin auttaa? Oletteko saaneet selville isäni murhaajan? En vielä. Minulla on vahva epäily syyllisestä. Enää tarvitaan vain sinetti asialle. Oi, hienoa. Ilmoitattehan heti minulle, kun saatte lisää selville. Totta kai. Hetkinen. Neiti Sundholm, en halua olla epäkohtelias, mutta jokin asia vaatii välitöntä huomiota, niin saanen palata teille myöhemmin. Toki. Puhelun aikana olin laskenut smaragdin pöydälle ja nyt ensimmäistä kertaa kirjoituspöydän valo heijasti sitä tietystä kulmasta. Katsoin smaragdia hieman lähempää ja huomasin jalokiven leikkauksessa jotain todella erikoista. Jokin ei nyt täsmää. Tarvitsen tähän ammattilaisen silmiä. Ponnahdin ylös toimistotuolistani ja lähdin juoksujalkaa kadulle smaragdi mukanani. Pikaisen taksimatkan jälkeen saavuin timanttikortteliin, jossa vanha tuttuni Herbert Wisnowski pyörittää bisnestään. Herbert on puolanjuutalainen timantti- ja jalokiviasiantuntija, joka pääsi viimeisellä höyrylaivalla uudelle mantereelle. Pitkälti minun ansiotani on, että hän perheineen tuohon laivaan pääsi. Siksi hän ottaa minut aina avosylin vastaan. Herbertillä on erikoinen viehtymys showmusiikkiin ja näytelmiin. Hänen kanssaan olenkin kiertänyt katsomassa kaupungin parhaat näytökset. Jalokiviliikkeeseen kuljetaan katutasolta portaita alas syvennykseen. Kovaääninen showmusiikki saattaa tuoda mieleen, että olisi menossa salakapakkaan, mutta kyse ei ole siitä. Heti oven avatessani vastaan tulee voimakas sikarin tuoksu ja korvia huumaava musiikin pauhu. Muita asiakkaita liikkeessä ei ole ja Herbert näkee sisään tulon. Hän sammuttaa levysoittimen ja huutaa tiskiltä kuuluvaan ääneen. Aha, Tapio, lempiasiakkaani. Tulitko hakemaan minut katsomaan illan esitystä? Herbert, hauska nähdä pitkästä aikaa. Valitettavasti tulin puhumaan liikeasioita. Tarvitsen näet apuasi erään kiven kanssa. Tylsää. Olisin toivonut tämän olevan hauska ilta. No, näytähän tänne sitä kiveä. Ja ennen kuin avaat suusi, saane veikata, että tähänkin tarinaan liittyy joku, ehkä tummaverinen kaunotar, eikä pelkästään tämä jalokivi. Herbert nappasi jalokiven käsistäni jo ennen kuin ennätti sanoa lausettaan loppuun. Hän asetti suurennuslasin silmälleen ja alkoi tutkia smaragdia, samalla imien sikaristaan vahvoja henkosia. Kyllä. Mielenkiintoista. Toden totta. No, eikö leikkauksessa olekin jotain erikoista? Kyllä vain, kas kun et itse huomannut asiaa. Mahtoiko daami sekoittaa pääsi, Tapio hyvä? Leikit sikseen, kerrohan nyt. Katsopas tarkemmin tuota kohtaa. Herbert osoitti suurennuslasilla smaragdin pohjaa, jossa selvästi näkyi hyvin erikoinen jälki. Kiven sisälle on piilotettu jotain, mitä ei haluta äkkiä löydettävän. Luvallasi voisimme avata kiven. Totta kai. Siirrymme Herbertin kanssa takahuoneeseen, jossa hän hioo ja käsittelee jalokiviä. Täältä löytyy tarvittavat työkalut totuuden selvittämiseen. Herbert asettaa kiven ruuvipenkkiin, samalla polttaen sikaariaan. Sytytän itsekin savukkeen lievittääkseni tilanteen jännitystä. Tuskin ennätän sammuttaa tulitikkua, kun Herbert napauttaa jalokiviä taaltalla oikeasta kohdasta. Ja kas, smaragdi halkeaa.
Katsohan, Tapio. Olin jälleen kerran oikeassa. Kiven sisällä on piilossa mikrofilmi. Toden totta. Näytähän tänne. Tutkin mikrofilmiä suurennuslasilla ja pian totuus valkeni silmieni eteen. Herbert, minun täytyy nyt mennä. Ei ole hetkeäkään aikaa hukattavaksi. Tapio, mitä siellä lukee? Näytä minullekin. Nyt ei ole aikaa. Selitän myöhemmin. Mikrofilmi kädessäni juoksen ensimmäiseen taksiin. Lehtitalolle. Pitäkää kiirettä. Säntäsin ulos taksista kohti Lehtitalon pyöröovia. Tuttu näky vastaan otti minut tiskin takaa jälleen. Anteeksi vain säihkysilmä, mutta tällä kertaa en ennätä jäädä juttelemaan mukavia. Aion mennä tapaamaan herra Fagerlundia, parempi, että pysytte poissa tieltäni. Vedin pistoolini esiin povitaskusta ja nyökkäsin neidille. Jatkoin matkaa kohti yläkerran toimistoja. Luultavasti Kaunotar soitti jo poliisit, mutta eipä tuo haittaa. Rynnin Fagerlundin toimistoon. Fagerlund! Peli on pelattu! Osoitin pistoolini piipun kohti Fagerlundia ja toisella kädellään esittelin mikrofilmiä. Tässä on todisteet. Olette käyttäneet sanomalehtiänne välittääkseni salaviestejä vieraan vallan agenteille. Tunnustakaa, tivasin kovaan ääneen. Hyvä on, Salovaara. Te olette maineenne veroinen etsivä. Sundholm pääsi liian lähelle totuutta. Siksi hänet oli murhattava. Näämä hän ei ollut niin yksinkertainen kuin luulin. Mistä saitte tuon mikrofilmin? Arvatinkin se ärsyttävä tytär liittyy jotenkin tähän. No! Kai ymmärrätte, että tässä pelissä on liian isot panokset ja luovutus ei tule kyseeseen. Huomasin Fagerlundin silmäilevän pöytälaatikkoaan valmiina tarttumaan revolveriinsa. Älä tee sitä, Fagerlund, huusin kun näin hänen kätensä liikahtavan pöytälaatikon suuntaan. Jähmettynyt tilanne laukasi lopulliseen ratkaisuun. Fagerlundin käsi säntäsi kohti pöytälaatikkoa, mutta tällä kertaa en aikonut jäädä odottamaan kauempaa. Sanoinhan, että älä tee sitä. Millin tarkka laukaukseni lävisti Fagerlundin sydämen ja hän kuoli välittömästi. Lähestyin ruumista ja totesin, kaikki on kai sallittua sodassa ja rakkaudessa. Nostin puhelimen luurin ja väänsin keskuksen numeron. Keskus, yhdistäkää poliisipäällikkö Mäkiselle. Mäkinen, täällä Tapio Salovaara. Oletan, että pojat ovat jo matkalla kohti Lehtitaloa. Parempi, että tulet itsekin paikalle. Selitän tilanteen. Ja lähettäkää saman tien muutama auto Fagerlundien kartanolle. Sieltä löytyy lisää pidätettävää. Oli kulunut muutama päivä siitä, kun Fagerlund kohtasi pistoolini luodin. Uutisissa kailotettiin kovaan ääneen hänen sukunsa maanpetturuudesta ja koko suku, hovimestaria myöden, oli telkien takana odottamassa tuomiotaan. Olin sopinut tapaavani Marian illalla, kaupungin osia erottavalla kävelysillalla. Kuutamo valaisi vedenpintaa luoden erikoisen tunnelman. Sytytin savukkeen ja saatoin sivusilmällä huomata, kuinka tummiin pukeutunut naisellinen hahmo lähestyi minua. Tuosta daamista ei voinut erehtyä. Marian lähestyessä hänen huumaava hajuvetensä tuoksu leijaili luokseni kevyen iltatuulen saattelemana. Tapio! Maria, ilo nähdä jälleen. Oi Tapio, kuinka voin koskaan kiittää sinua tarpeeksi? Sinun ansiostasi isäni maine on puhdistettu ja minä pystyn jatkamaan elämääni. Minähän tein vain työtäni. Toden totta teitte. Ettekä saaneet edes jalokiveä palkkioksi. Se kaiketi paljastui arvottomaksi. Kivi oli isännen erokas juoni. Sen ansiosta juttu ratkesi toivotulla tavalla. Voi, tässä. Maria kaivoi käsilaukustaan paperilapun, joka näytti sekiltä. Voitte kirjoittaa tähän sekkiin haluamanne summan palkkioksi työstänne. Katsoin sekkiä hetken, tietäen kuitenkin, etten voinut ottaa sitä vastaan. Totesin Marialle, kuulehan Kaunotar, teen tätä intohimosta. Samalla revin sekin kahtia ja heitin palat sillalta mereen. Maria katsoi minua yllättyneenä. En kuitenkaan antanut hänelle mahdollisuutta vastata sanoihini, vaan tarrasin hänestä kiinni ja suutelimme kuin huomista ei olisi.